Episodi 7. Uusi suojelija. Metsä oli herännyt eloon, ja Lila tunsi sen voiman jokaisessa askeleessaan. Hän ei ollut koskaan ennen tuntenut tällaista yhteyttä luontoon. Puiden oksat humisivat lempeästi, ja pienet kukat puhkesivat kukkaan hänen ympärillään. Metsän suojelija oli kadonnut näkyvistä, mutta hänen sanansa kaikuivat edelleen Lilan mielessä. Sinä olet metsän uusi suojelija. Lila käveli hitaasti polkua pitkin, tutkien ympäristöään uudella tavalla. Hän näki jokaisen yksityiskohdan selkeästi, lehtien värin vaihtelut, pienimmätkin hyönteiset ja sen, kuinka jokainen olento oli osa suurempaa kokonaisuutta. Metsä oli antanut hänelle uuden kyvyn nähdä sen sydän ja ymmärtää sen kieli. Mutta vaikka metsä oli nyt herännyt, Lila tiesi, että hänen tehtävänsä ei ollut vielä ohi. Metsän suojelija oli antanut hänelle uuden vastuun suojella metsää tulevilta vaaroilta ja auttaa sitä säilymään elinvoimaisena. Hän ei tiennyt tarkalleen, mitä tämä kaikki tarkoitti, mutta hän tunsi sydämessään, että hänellä oli voimaa kohdata tulevat haasteet. Kun Lila saapui takaisin kotikyläänsä metsän laitamilla, hän huomasi kyläläisten olevan ihmeissään. Metsän läpi puhaltava raikas tuuli kantoi mukanaan iloa ja valoa, ja jopa kylän vanhimmat, jotka olivat aina pelänneet metsää, näyttivät nyt näkevän sen uudessa valossa. Lila, kylän vanhin, sanoi hämmentyneenä mutta kiitollisena, mitä sinä olet tehnyt? Metsä näyttää olevan elossa. Lila hymyili ja sanoi, se on aina ollut elossa. Meidän vain piti kuunnella sitä. Hänen sanansa saivat kyläläiset hiljentymään ja katsomaan metsää eri tavalla. He eivät ehkä täysin ymmärtäneet, mitä oli tapahtunut, mutta he tunsivat metsän muuttuneen, se ei ollut enää pelottava, vaan rauhallinen ja suojeleva. Lila tiesi, että hänen tehtävänsä oli nyt yhdistää kylä ja metsä. Hän halusi opettaa kyläläisille, kuinka tärkeää oli kunnioittaa luontoa ja elää sen kanssa harmoniassa. Vaikka hänen matkansa oli saanut uuden alun, Lila oli valmis ottamaan vastaan kaiken, mitä tulevaisuus toisi tullessaan.